terve. Ilma lauhtui sen verran, että tänään pääsi tuota... Ajattelin lähteä käymään soutamassa, että... Tää on semmonen 2-3 astetta nyt pakkasta ja tuulee tuolta eteläpuolelta ja tota... Jokikin on auennut. Ihan hyviä virtaakin riittää, että... En tiedä. Pitää katsoa, josko tuosta tulis kallaa, että... Näytetäänpä tätä jokia vähän, että... Sillä nyt alkaa kuitenkin rannasta on jäät lähtenyt jo pois tuosta ja virta puhaltanut ne tuonne alas ja... Se alkaa olla aika hyvä soutualue nyt tällä kertaa, että... Alkulämpimät ja tuossa ottiinko kaivoin tuon venneen tuolta lumihangesta ja... Hakkasi entiset jäät airoista pois ja... Että siinä meni nyt aikaa, Erikka, aika karkeasti nyt ollaan niinku aikataulusta myöhässä, mutta... Toivottavasti ei ole syönti vielä mennyt, että... Katsotaan. Mutta ei muuta kuin nyt vesi. Uistimet veessä ja kaikki näyttää uivan oikein mukavasti, että ei muuta kuin yrittämään. Täällä näyttää olevan ihan jees keli nyt, että näyttää, että alkaa kirkastumaankin tuota merenpäältä ja näkyy vähän niin kuin sinertävää taivastakin pilvien läpi. Että sehän voi pian, että tämä vielä lykkää tähän auringonpaisteenkin. Se nyt ei haittaa yhtään mitään. Mutta ei otakko soutaa ja katsoa, että olisiko täällä kallaa herreillä. Tuossa oli heti kun noita uistimia laskin, niin aivan kun olisi joku kala käynyt pintomassa. En kyllä käsitä, että mikä kala tykkää käydä pinnassa muljaamassa näin keskellä talvia, mutta saa nähdä. Toivottavasti se näkyy tuossa takakamerassa, niin voi tarkistaa sen jälkikäteen, että mikä se oikein oli. Mutta ei muuta kuin soutukone käyntiin ja ihmetellään. Tällainen penikkahan se tietä on. Kyllä. Jouluväri otti. Se on ihan hyvä väri tämmöisen pilvikelille. Muutama soutuliike tuosta ja... Semmonen kaveri. Katokko ennen. Noin. Tuli sentään jotakin. Thank you.
ja viia ja tuntuu olevan vähän painoakin, en tiedä. En tiedä mikä siellä oikein on. Säyseästi tulee. Akku loppuu kohta tuosta. Yhdestä kamerasta ja... Näytetään muut tästä eestä pois. Kauheasti haluat tuolta pintaankaan tulla, että... Suurin piirtein roikkuu tuossa. Roikkuu uistimessa vain kiinni. Toivottavasti ois taime. Niin, nyt on... Kaikki muut kamppeet on pois. Otetaan vaan... Sieltähän se näkyy. Siellähän se näkyy jo. Sieltä niinku pintaakin tulis, mutta... Täällä ollaan jotenkin... Hyvin vetänyt itsensä solmulle tuohon. Kyllä. Taime on jo pyörittänyt itsensä niin hyvin, että... Mä lähdin hinnoamaan tätä. Mä pitää ottaa haaveita, mä onhan se kuitenkin mitallinen. Katsotaan. Hyvin on vetänyt itsensä sekaisin. Jeps, akku loppuu ihan justiinsa tosta ja... Se oli justiinsa ylöspäin menossa, että lähden tästä rantaa ja... No, tuli sieltä kuitenkin. Kuitenkin jouluväri näytti olevan tänä päivänä hyvä, että... Kaksi taimenta ja toinen oli alamittainen. Tuo nyt näyttää olevan juuri ja juuri sinne. On tuo päälle puolimetrinen kuitenkin. Jees, mutta... Näihin kuviin, näihin tunnelmiin minä souvan tästä virrasta nytten. Nytten pois alkaa olemaan akukki aika lailla finaalissa. Niin. Seuraavaan kertaan.